هو من طم من الله يظل ترى لا يظل سيدنا نحن ميدا ما ينحدتي سوبر Mikä vittu toi on? Luulet sä olevas joku vitun TV-kameramies, hä? Tausoja. Mulla on vaan tämmönen tähän. Mitä siellä on? Ei saa ole. Peace. Tää on paljon kivemman värinen tää lippu nykyään oikeastaan. Oli ennen sellainen ruma valkoinen, mut nykyään tää on tämmönen mintti. You know, mintti. Jep. Pakko sanoa kyllä, että niinku improvements. Jam boy. Ope oli hukassa, mutta hänet on löydetty. Hei, oota. Mä oon ihan helvetin hyvä kerkeämään paikkoihin viimetin kanssa. Mä oon tehnyt sitä viime päivin tosi paljon ja ihan helvetin hyvin. Äijä meni vittu Viking Linein sinne terminaaliin. Jep. Miettikää, kun tulee tsunami, sit se iskee tähän, kun se... Anttu vlog. Täällä on kaikki. Jep, myös Heikki vlog. Valitettavasti joudutte nähdä munkin naamaa tänään. Nyt mennään etsiin ruokaa. Damn boy. Hetki. Ilman niitä huonoja. Me mennään ostaa hullut fitit, pumpataan itsemme herkuleksiksi ja sit mennään vittu vetää hirveet kännit. Okay. Ja sit mennään pokaan milfejä. Kattokaa, me Heikin kanssa suunniteltiin tämmönen helpommin avattava pakkaus näille lonkeroille. Me päädyttiin siihen lopputulokseen, että se alkuperäinen pakkaus, missä nämä tuotteet oli huomattavasti liian vaikea avata, joten verrataan tätä. Siis kaikki tietää, miten se OG-pakkaus toimii, mutta kattokaa, kuinka helppo tämä on avaa. Jep, siis ihan vitun nopea. Tälleen vaan, se voi laittaa tolleen takas tohon kanssa. Santtukin on täällä. Santtu on saapunut. Kuinka hienoa on teidän mielestä, että täällä näkyy salkkarit? Ei yhtään hienoa, täällä ei vittu käsipyyhettä, äijä kilaa. Yhdessä sun kalsareihin. No joo, nyt tuosta... No, miksi täällä on valot pois päältä? Miksi et sä käytä aktiivisesti? Meillä on tunnelma valaistus. Me katsotaan salkkareita, laita ne pois. Laita ne pois. Mut laita pois. Kattokaa, meillä on vanhaa ES:ää. Jep, miettikää. Jep, siis vanhaa. Jep, OG ES. OG hyvä ES. Tää on viimeisiä ES:iä, mitä on olemassa. Kuka vei mun kissan korvat, vittu? Isommalla panoksella. Tervetuloa Heikin vlogiin taas. Mä tilasin yhden tämmösen erittäin viinaisan, mikä vittu tää on, pitkä saari jääteen tuolta. Mua vituttaa, koska arvatkaa paljon tää maksoi laivalla vittu. 24 vitun euroa. Ihan oikeesti. En vittu ikipäivänä olisi maksanut näin paljon tästä, jos mä olisin tiennyt paljon tää maksaa. Mut ei tietenkään mulle kerrottu. Mut tää sen vittu meni sitten taas ihan oikeesti. Tähän menee vittu kolmasosa päivän palkka mailialla, fuck mailia. Ei tainnu olla maxwinni, ei ollu maxwinni. No niin, Antto vittu, voita mega palkinnot. No niin, tuleeko? Vittu mitä kusetuspaskaa legit. Natkorin viimeiset ruokarahat. Joku äijä vittu heitti Natkorin maidmekon mereen. Tosi surullista. Ja vittu mikä kusit. Hän ei ole enää maid. Tervetuloa kello... Menaa. Kello 22.36 uutisiin. Ei tapahdu mitään ihmeellistä. Väki on ihan vitun seis. Me ollaan täällä lapkaavassa hytissä, kunnes tapahtuu jotain ihmeellistä. Anttu voi nukahti. Wasabi makoilee tossa ylhää sängyllä tolleen. Natkurille tehdään letin ja sen mekko heitettiin mereen. Olemme pysähtyneet. Hyvin mielenkiintoista. Ja missä vitossa me ollaan? Ei ole krapula. Pieni yskä. Kattokaa pojat. Tää on Hermanan panosalli. Mä en uskoa. Wow. Siellä näkee asioita. Sus. Ja sit mental challenge nipsu. Nipus. Vitu siis maisemaat.
En tiedä mikä juttu, mut jotenkin kun mä seison tämmöisellä parvekkeella tai tämmöisellä, niin mulla on fiilis niin kuin mä olisin toimitusjohtaja ja tekee mieli heittää kalusteita mereen. Houkuttais syödä The Balls. The Balls. The Balls. Siinä ne nyt on ne pallot. Minä rakastan ballsseja. Joo, Iste on kohta ohi. Olen kohta hienosti Suomessa. Joo, näkemiin. Levian Teleavings. Bye bye. On aika mennä kotiin. Oli ihan value laivamatka. Nyt on pakko mennä ruokkimaan papukaijalapset. No niin, nyt mä oon päässyt kotiin. Ollaan selvitty laivareissusta. Oli ihan hyvä reissu, oli ihan läpät setit. Mutta ei kai siinä. Tää video oli varmaan tässä. Tykätkää jos tykkäsitte, tilatkaa jos tilatututtaa ja me nähdään seuraavassa videossa, mikä se sitten ikinä onkaan.